Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Monesko päivä tänään on? Kas! Kuudes. Jes, 6. päivä joulukuuta. Tiedättekö, tää on Suomen itsenäisyyspäivä? Tänään juhlitaan itsenäistä Suomea. Onko äiti joulupukki meillä? No ei ole joulupukki vielä meillä. Tänään on se Suomen itsenäisyyspäivä. No tänä päivänä 101 vuotta sitten Suomesta tuli itsenäinen maa. Mä kerron joskus lisää. Avataan ne joulukalenterit. Näin. Ja jäppiukkeliini. Jäppiukkeliini. Sun vitosluukku on... Kutos. Aivan. Tuolla. Sieltä aukas. Suklaakarkki. Oh yeah. Mikä tuli? Twix-patukka niinkö? Mam, mam. Ole hyvä. Sitten miuchi. Se tähän. On syötä. Niin on. Mä jäin vaan syötäviin. Ylärivistä löytyy kutonen. Te. Juu. Miten mä avaan tämän sotaan? Siellä ei ole sitä. Oi, siinä on 2 lukkua. Tyttö! Oh yeah. Ratsastajako? Joo. Minkäslainen? Suklaapattu. No niin. Avataanko tääkin? Joo. Tällainen ratsastaja tuli. Tällainen. Ruusasta. Me tolla se. Eikö se on? Tää on toi. Okei, sanokaa sitten tää molemmat. On toi. Sanokaa lapset molemmat. Hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää. Päivää. Kakkapäivää. Eikö itsenäisyyspäivää? Kakka. Olisi liian vaikea sana. Joo. Okei. Okay. Itsenäisyys. Niin. Ja vaan sano itsenäisyys. Kakka. Itsenäisyys. Kakka. Kakka. No, heippa. Heippa. Heippa.